Kato. Ei oo huijaus. Kato. Mulla on Fordin kapselit. Oho. Sitten mulla on Mersun kapselit. Siis nyt räjähti koko. Mind blowing. Jaa, no mistä sä varastit tuo? Kaikki nämä mun rikkaudet, niin se on feikkiä. Onko varastanut ne mistä? Anteeksi. Onko varastanut ne mistä? Prisma. Prisman pihalta. Ei, Oosalo. Oosalo, Purkaamo Oosalo. Siis se asiakkaautosta se oli pihalla ostamassa. Jotakin Fordin osia, niin mä katsoin, että tuossa sopii näköistä. No ei kukaan noitten perään kysele, hä? Mä pesen, niin mä se ei usko enää kerran. Tiedätkö millä mä pesen? No näytä. Mä oon niin huono englannissa, että mä en tiedä mitään muuta ehtiä. Täällä on olemassa wheel cleaner. No siellä. Pölymiini. Alumiinipölymiiniä. Eikä mikä se on? Vähänkö lähtee? Kun se on tommonen ikävä pinttynyt jarrupöly. No. Vähänkö lähtee kohta? Vähänkö tällä hallissa pitäisi ehkä siivota? Ei mun mielestä. Joko ei pääse edes pölymiinikapseleita pesemään. On se kyllä voi olla aika lujasa tämä. Se haisoo. Se haisoo kyllä. Joo. Mutta ehkä se siitä liukenee. Tai niinkö Lapualainen sanoo, että liukenoo. Luomaalla sano noin. Luomalla sanoo, että kyllä se siitä liukenoo. No mistä tuo? Audedudelta. Joo. Ja koodilla BS 10. Vaikka. Mä en tiedä. Mäkään muista. Mä laitan koodia tähän videoon. Joo niin. Sillä saa. Alennusta. Niin, elikkä... Ja siis periaatteessa tääkin purkki on siis halpa. Siis jos sä ajattelet, että sä käyt Prismalta pöllimässä pölykapseet, peseet ne, niin ei kukaan usko, että ne on sen Ei. 98 Mondeosta. Ja se, joka ajaa 98 Mondeolla, niin se ei edes tiedä, että sinä oot sen pölykapselit. Ei. Kyllä se poistaa tää tiesuola. Kyllä se pitäisi aika mukavasti. Oliko täällä, pitääkö täällä kauan vaikuttaa? 2 to 4 minutes, 2-4 minuuttia. Ainakin se on lujas. Jos ei lähde, niin mä käyn pälliin uudet. Vähänkö täällä on huono siivota hallissa? Täällä on touhua päällä. Yksi pesee pölykapseleita. Tärkeitä hommia toimitusjohtajalla. Varastettu kapseli. Pesee varastettuja pölykapseleita. Joo. Moi. Moro. Tää on siis tän vuoden ensimmäinen Car Vertical. Asiallista. Joo, on. No niin. Arva mikä auto me aloitetaan. Peukeutilla. Ei. Tää on oikeesti aika nätti peli. Nätti. Joo. No Mazda 121. No ei. Okei. Okay. Se on saksalainen. Saksalainen. Opel Calibra. Ei, mutta Okei. Okay. Jaa. No joo, tietenkin tämä ikäluokka. Audi RS4. Joo. Car Verticallehan saa historiaraportin autosta tietoa. Ja koodilla Black Smoke. kyllä. 10 pinnan alennusta. Vai enempikin? 20. 20 pinnaa. Tai en mä tiedä. Jotain. No, jotain. Käytä kuitenkin niin joo. RS4. Eikö tää hurja? On hurja peli. Mä haluaisin tommonen. Okei.
Tämmösen haluaa moni muukin. Mä uskoisin niin. En tiedä mikä. Ei ehkä just tuo laite, mutta... Niin aivan, eli jos on RS4 ehtimässä, että tätä sulle kaupataan, niin tässähän se on melko kolaroituna. Tässä selviää Car-Verticalla. Käytä sitä koodia Black Smoke, niin jatkat meidän toimintaa. Kiitos. Kiitos. Ottaa silmiin tää aine. Se... Pikkari Nesa. Pikkari Nesa. Se vähän kirvelee nesussa. No. Katsotaan mitä tää sanoo nyt. Ei lähtenyt täydellisesti. Jääkö tehdä uusi käsittely? No kyllä näkyy ero aina. Siinä ero on. Jäi tuonne vielä reunoille, mutta... No tuolla on melko pinttymät. Kyllä. Mä en hyväksy tuommoista. On kuitenkin aika tarkka kaveri näiden vehkeitten kanssa. No. Tuolla hullu, niin kun lähdet Kokkolasta menemään Perhoon päin, niin siinähän on... No terve. Me opetellaan, minä 41-vuotias ja 15-vuotiaat koulupojat samaa. Täällä on tämmönen oppipoikien koulu. Joo. Pari tettiläistä harjoittelee lasikuituosien tekemistä ja infuusiolle ja samalla Paavolle koulu, miten tätä tehdään. Hyvä tulee. Miten menee? Ihan jees. Aivan hulluna on kaikkia kesken tietenkin tekemistä, niin autot on vielä niin huonossa vaiheessa ja aikaa alkaa olla vähän, mutta on silti moni asia on menossa eteenpäin. Joo. Osia on tulossa ja tekeillä ja suunnittelussa. Ja... Tän on tärkeää, että sain tää eka korisarja Joo. valmiiksi ja sitten tekemään sovituksia siihen tuohon koppaan. Niin. Hyvä tästä tulee. Kyllä, kyllä. Mä laitan tuon mukaan videon. Elävä. No, kauhean optimistinen tuo Lasse. Mä en oo niinkään. Mutta tuntuu, että mä oon tämän porukan pessimisti. Mä uskon sitten, kun nämä ensimmäiset Niin nämä osat on valmiit, niin sitten mä uskon. No se on niinku tässä hommassa hyvä, että uusi tekijä tulee ja sille neuvoi näyttää, että se vähän niinku aina haluaa tehdä tosi tarkasti ja hitaasti leikkaa. Sitten semmonen, joka on tehnyt paljon, niin tulee niinku kauhealla vauhdilla. Oho! Laitaanko vaan näin päin vaan? Ei kun niin, okei, anteeksi. Sitten mä juulettaa siihen palasit. No. Niin, joo. Mä luulin, että sulla on pelkästään tämä auki. Joo, ei. Minä en usko, että tämä voi onnistua. Kyllä se onnistuu. Niin miten tämä sitten tänne? Just noin. Hyvä. Noin vaan. Se riittää. Ei enempää efforttia. Aivan. Tuohon toinen. Onko se tossa toi? Ei. Sitten kun me tähän tulee se muovi, joka sulkee sen ja ilman pois ja lähtee ryttään, niin sitten sen läpi pystyy siirrellä näitä ja niin ja sitten, että mistään kohti ei näy samat. Sitten kun seinä on, niin se on hyvä. Joo. No sitten. Tuo kulma vielä. Tuo. Sakset. Varmaan leikkaa tännekin päin. Noin. Joo. Sitten tuohon paranemista. Se liimaus toimii niin huonosti noissa, että sitä ei oikein pysty, niin jätät sen vaan siihen. No. Just hyvä. Tuo. Ja tuo. Se ei näytä siltä, että mä oon asetellut ne siihen. Nyt leikkaat vaan ylimääräiset pois. Puutalla ylimääräistä. Ei siellä ole. Noin. Sitten Tuolla on ehkä pikkusen saa. ahvistuksen. Sitten me pitää miettiä, että miten me syötetään se halkka sinne.
Kyllä. Kuka on siellä toisella autolla? Walter. Vogelgraf. Niin hoksattiin, että me ollaan totaalikuseessa. Sillä oli Manun kanssa vähän tiiliä, että se olisi tullut, jos olisi ollut jotain lomautusjuttuja, niin olisi tullut tekemään peltitöitä, mutta sillä ei lomautusta tullutkaan. Ja ehdotin Patrikille Walteria. Joo. Ja sovittiin, että sehän se kysästää. Ja Joo. Walterilla sattui sopivasti silloin aikaa. Se tuli tekemään noita peltitöitä. Eikö se ole... Hirviästi tekemistä. Joo. Se on ottanut Dennis Häggblomia ennen ja... Joo, Häggblomilla se on tehnyt nyt viime talvellakin tekivät uuden kilpa-auton. Sieltä on kovin tuttuja nämä kilpa-auton peltitöt. Muutenkin sehän harrastaa värkkää niitä kaiken maailman Ai, ihan kaikenlaista. traikkeja, niin pääasiassa metallitöitä. Joo. Tekee. Paloja mitä me on tehty, niitä saa sinne siistii liimat pois. Kyllä. Ja se on vähän, sekin olisi mun hommaa, mutta tässä on mun hommaa niin paljon, että ei niinku kerta kaikkiaan ole mahdollista. Niin. Tai kun meillä ei oo hitsareita oikein. Muumipappa ei oo vaihtoehto. Ei mulla muuta. Mä oon mun mukavuusalueen ulkopuolella. Mä en Niinkö? halua, että sä kuvaat, että me sen kameraan. Tuo ei oo. Tuo on aivan Lasseen homma. Ai sun pää ei kestää tohon. Miten niin? Mä tiedän. Mä en osaa. Onko Tuo on se ihan kivasti, kun semmoista se oikeesti nussuttelua? Tuo on nussuttelu. Mä voin niitä mattoja laittaa tuonne noin. Se on semmoista ihan kivaa, mutta sitten tuo muovinkaan, niin... Ei Tuo ei voi onnistua. Se on muuten... Vielä vähän niinku periaatteessa kiire. No joo. Sä oot muuten hionnut nää Joo, kaikki muotit on. muotit vähän. Tai en ihan kaikki ole. Söyreni on osan kiilottanut. No. Vielä olisi tässä tämmöiset nuopalaset ja tuolla nurkassa yhdessä. Joo. Ne pitäisi vielä kiilottaa. Muuten on aika lailla fiksattu. Pitäisi tulla hyviä kappaleita sen Joo. puolesta, mutta sitten... Niin, niinpä. Voinko mä jäädä lomalle? Ei. Ei voi. Ei voi. Mennään sitten kahviin. Siellä olisi kahvi. Mä pistin täyden pannun. Costa Rica. Jaa. Pitäisikö mun ostaa ihan vaan silloin, kun mä sulle keitän? Ei kun en mä juo sitä. Jos se Magnifica. Magnifica mä juo. Mut mä keitin laihaa Magnifica. Tykkääkö sä siitä? Joo, kyllä. Ja kyllä se mustaa. No, se on. Laita sen nettikauppaan. Mä en tykkää tuosta kahvista, mutta mä en juo sitä, koska ei parempaakaan. Mun on pakko juosta, jos mä mennään kahvista. Ai Magnifica. Niin. Meidän toimitusjohtaja ei tuo meille Costa Rica. Eikö kultakatriina? Mutta se ei oo hyvä. Mistä sä tiedät? Et sä oo maistanut. No totta kai. Ei, koska sä oot someruotsalainen, niin sä juot vaan sitä Alfred Nordqvistia. Se on laatua. No eihän se oo. On. Miten tuo oikeesti tuo kahvihomma mennyt teillä suomenruotsalaisilla noin uralle? Ei, mutta kun... Ruotsissa ei oikeastaan mitään muuta pahaa ole kuin kahvi, niin sen te ootte sieltä niinku hinannut Suomeen. Muuten ihan hyvää maa. On paskapuhetta. Siis täynnä. Se meinaa, että... Niin koko mies on täynnä paskapuhetta. No ei se ole kaukana, mutta... Mutta kun kultakahvia Kahvipuhetta. saisi tuonne kaappiin, niin kyllä se olisi juhla. No miten olisi tuo saludo? Saludo on kans ihan menee. Se on surullista. Siis sä et tietää Costa paremmin. Rica, Saludo ja Kultakatriina juhlamokka, kaikki ne on keitetty kahvia ja sitten on ne höppähet, niin sitten on niistä saatu tehtyä Magnifica. Kuulitko sä Danielin mielestä, niin se oli surullista, että sä tiedä paremmasta. Kyllä oon mä maistanut noita, eihän noita juo susikaan. Siis se ei ole niin kuin... Se ei ole edes vihanen. Ei. Se on vaan Ei. surullinen. Se ei vaan sovi teidän suuhun herkullinen kaha. Se juo tätä mutta kuulaa. Miten menee mattohomma? Vai oliko sitä puhetta? Mattohommat tosi hyvin. Mutta on muovihomma perseestä. Onko muovihomma? Se on aivan se on semmoista nussuttelua, mun hermot ei kestä tommoista. Ehkä sitten kun mä osaisin sen, mutta kun mä en osaa ja mun mielestä se on... Okay. Miksi ei voi olla tuo muovivenyjä? Jaa.
Siinä olisi meidän uusi tuote. Ne on tehnyt saatana vuosikymmeniä noita osia ja ne ei ole vielä keksinyt tämän muovia. Mä uskon, että siihen on joku tosi hyvä syy. Jättäis vähän löysiä vaan ja sitten loput tommoset pikkukuopat, niin se venyisi. Mä oon fiksu mies. Nyt joku katsoja voi oikeesti laittaa sinne vastaukset tämän takia. Fiksu, mutta sulla on ideoita. Ei Lassellakaan ollut mitään ideaa siihen, kun mä kysyin, että miksi se saa olla. Mutta sulla on ratkaisu. Mulla on ratkaisu. Jo kahvia toimitusjohtaja. Ei oo aika. Kuule mitään. Ei. Nuo tollukat korvit. No on no tommoset. Kuulokojeet. Airpodit. Joo. Mutta se Onko on... sulla semmoista? On. Joo, mulla on. Tietenkin. Joo. Mutta se on hyvä juttu, kun laittaa ne korviin. Ja porukka ei tiedä, jos sulla on musiikki päällä tai ei. Niin joo, ne juttelee ja puhuu susta paskaa. Joo. Ja sä kuuletkin sen. Oi. Ai että se on kiva. Mutta se on maailman ärsyttävimpi, jos sulla on tommoset sitten joku huppu päässä, sä et tiedä, että ne on. Ja sitten sä menet juttelemaan ihmiselle, niin se katsoo vaan tyhmänä ja sitten se vastaa aivan mitä sattuu, kun se ei vastaa sulle, kun se vastaa sille, kenen kanssa se puhuu puhelimessa. Se niin tuntuu mun vaan mielestä pitäisi tyhmältä. olla joku lamppu, mistä tiedät, että puhelu käynnissä. Itekin käytin aikanaan, mutta mulla oli vaan semmonen hands free. Kuuntelin aivan hulluna äänikirjoja silloin kun olin koukulla, siellä oli aikaa. Joo. Täällä ei. Ei pysty keskittymään niin paljon. Eikö? Ei. On niin kiire ja kaikki haluaa niin hirveästi jutella. Jaa. Mä oon jättänyt sen kotiin. Nyt juon kahvit, kamera pois. Joo. Eikö ei oo kuppeja? No siellä on koko rivi. Varmaan likaa siitä. Onko? Ei oo näin. Joo. Mulla on kyllä tossa tuo fakko. Mä voin kaataa sulle. Joo. Näyttääkö se hyvältä? No joo. Top. Kato, vielä toinen mainos. TRODDO. Trodo. Kyllä. Trodoltahan saat koodilla, Meillä on uusi koodi nyt. ne jonkin, mutta sitä ei tiedä kukaan. No tiedätkö sä? En mä muista. BS25. Onko? Nyt on vuori 26. Onko BS26? Tai oliko Black 26? Eikö Black 26? Niin onkin, mutta joo, se numero vaihtui vuosiluvun mukaan. Black 26. Joo. Ja nyt on tilattu kaasari. Elikkä Weberin vaakaimu. Ja käytetty koodia Black 26. No ei varmasti saa Trodolta Weberin vaakaimua. Solexis sieltä voi saada. Saappii. niin. Mutta kuitenkin se koodi Black 26, niin käytä sitä, niin yli 50 Euroa tiellä, joo. ilmaisella toimituksella. Kyllä. Esimerkiksi kaasari. Ei ollut Delorton 20 Ei, tää on Engine Mounting Carburetor. Carburetor. Näin. Kiitos. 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 Tilanne on huono. Mitä tällä? Kyllä täällä oli lamellipumppu ihan. Alipanepumppu heitti veivit. Mutta siellä on täytynyt lamellin päästä jotenkin niinku päin persettä. Tää on jumis. Joo. Mutta tämä pyörii kyllä, moottori on vielä varmaan ehjä. Mutta tuo yksi lamelli on hirittänyt niinku kiinni. On siinä metallihiukkainen tuolla. Mistä se on sen? Joo, se oli varmaan, se täytyy olla tuossa kiinni. Se ei toimi ilman öljyä. Ei näköjään. Oletpa tehneet heikkoja. Ottaa kuvaa tässä vaiheessa, että kummin päin nuo lamellit on tuolla. Nyt nää tiististi. Eri koota. Huop! Olipa lähellä mennä hukka. Mä joudun konttorihommista tänne, ja tuli ilmoitus, että nyt on pumppurikki. No saako tuo korjattu nyt näin helposti vaan? Tai... Saa juu. Eihän tuo ollut vielä tehnyt jälkiäkään.
Siis se oli vaan, kato tuossa on tuo pykälä, niin se oli juminut siihen. Okei. Ei Onko sitä varmaan muu pitänyt kiinni. Onko tuo kiila? Tuleeko tää niinku Noin. näin? Just otin kuvan, niin toisinpäin. Ei. No voin tarkistaa, olipa hyvä, että otin kuvan. Ei, kun menee toisinpäin. Eikö? Ei. Niin tuo kiilapää ylös. Eikö joo? Juu. Haha. Olipa hyvä, että otin kuvan. Ja Iste aloin kyllä epäilemään vaikka. Elikkä näinkö? Joo. Ei kun siis kiilat tavallaan näin. Joo. Tällä niinku näin. Ja nyt kääntää se. Näin vai noin? Eikö just toisin? Joo, noin. Noin. Nyt se on kaikissa sama. No niin. No niin. No, tuli lisää hippuja. Ei oo. Voi että tuo on mukavaa tuo Oota, liivi. mä putsaan vielä tuosta tuo. Tämä Se on mukava, kun tuota niin, löystyy lämmöstä. yksi lamelli hirttää, niin semmonen niinku 10 sentin osa, niin tekee, kuinka paljon tuolla maksaa tuo hartsia nämä työtunnit ja muut. 10 sentin osa tekee jonkun semmosen niinku 2000 euron vahingot. Riittääkö se 2000? Mikä tuolla on? Mikä tuo? On se vaan joku tarkoituksella oleva jälki. Eikö se oo siihen öljyyn liittyy? Tähän varmaan kuuluis niinku vaihtaakin nää öljyt, mä luulen, että tiettyjen käyttötuntien jälkeen. Joo. Mikä oli sinne lait? Eikö se oo se Kompressori. kompressoriöljy? Antaiskohan Teemu mielestä ihan se? Tuohon ihan oikeastaan monta litraa mene. Kysytäänkö me? Ja se periaatteessa huomaa. Kupillinen. Se ei sitä mene kupillista. Mä käyn vohkimassa. Häh? Se näkee Mä käyn vohkimassa. Teemu näkee sen myöhemmin. Vohkimassa. Niin. Onko sekin ruotsin kielestä joku muunnos? Varastaa, vohkia. No, nyt tiedän mitä te meinaatte. Kääntyykö se ruotsin kielestä sekin? Ei missään nimessä, mutta Jää jännittää. Mulla on S:n katsastus puolen tunnin päästä. eikö Teemu laita nimi paperiin vaan? Se on Eikö ok. siltä on viety nuo pätevyydet? Jaha. En mä voinut vohkia. Eikö? Teemu oli siellä. Se pesi önsmöttiä sen käsistä. Önsmöttiä. Siis sä puhut pelkkää paskaa nyt. Paavo keksii ite noita sanoa. Joo, mutta sä varmasti tiedää mitä hän tarkoittaa. Juu. Mä en. Eikö sä tiedä mitä on vohkia? Ei. Samalla kähveltää. Yysiä. Niin se, niin. Nyysiä. Lipasta. Koitapa nyt takaa ropellista. Tuo pitää tehdä vaan uusiksi. No, Ha. miksi? No ei se pysy siinä se leikka. Ei vaikka sillä olisi hullu alipaine, niin vaikka olisi... Niin eikö se joskus ajateltu, että ruvetaan huriksi ja lyödään 3 kiloa alipainetta. Kuulemma se ei ole mahdollista, mutta... Kyllä se läks mukella. Se ei varmaan paljon. Ei se osu. No niin, nyt pyörätä, että näet silin. Eikö se ruuaa aina vaan? Onko mulla ankaraa akkua? Miksi sä rikkoot tämä? Oli aatopaineputki irti. Vähän olisi noloa myöntää sulle. Niin. Vähän noloa. No vähän kois noloa. Mutta ei siinä mitään semmoista oo. Mutta älkään kerrota, kenellä se oli. Ja se sulla on. Ei se ollut kun asiakas sitä moittia koko ajan räyhäs sulle, et eikö sä saa kuntoon tätä. Miksi se on se sun lääkeruus? Mulla on huumeruiskuja täällä. Käytetty. Ei mitään kato. Mitä? Ei mitään leikkikaluja. Tällä mä aina pistän. 60 milliä saa laakista. Joo. Vähän pärisee. Se. Mulla on kettutarha siellä, niin siellä on niitä vanhoja
tiedätkö näitä rokotusneuloja. Joo. Näin paksu. Joo, se on heti semmonen, että ei haittaa vaikka vähän menee suonesta ohi. Niin. Patrikilla on samanlainen nuuskaruisku. Niin on. Joo. Se lykkää huulet. 60 milliä kerralla. Tuossa. Purkillinen. Purkillinen. Ei toimitusjohtaja lähtee nyt kun rottajan rengasta korjaan tuonne työmaalle. Kuva sä vaan täällä lämpimässä. Up yours. Up yours. Ime. Tulee pelkkä ilma tohon nyt. Miten ne tekee aina näin? Näin. Se tirskahtaa Pieni. Eikö tämän verran kärsi helposti laittaa? Joo, tuolla on se tarkastussilin. Vielä. Siellä oli tuon verran. Sinne mun mielestä pitää laittaa 3 kertaa tuon verran. Huomattavasti enemmän. Joo. Paavo on niin kauhia arka. Oo. Ei voi liioitella. Onko nyt ylämerkissä? Oo. Hyvä. Kiitos. Joo. Koetetaanko imasta tänne? Mitä tapahtuu? Voi Tässä on paljon piippiä tässä videolla. Mutta eikö se ole, kun laitetaan tommonen 611 pörrään tuohon alipainepummun kanssa yöksi. Sieltä pääsee nyt jostakin menemään metallia sinne. No se on varmaan ottanut kipiä, kun se on kuivana pyörinyt. Tarvaa nyt tiukkaa. Oliko tällä sun korjauksella takuu? Ei, sillä ei ole edes perävalotakuu. Se leipoo taas. Niin, se ei sais periaatteessa leipoa. Koska se on, nuo kappaleet on sitten pilalla, niin sen pitäisi... Hommata uusi pumppu. No niin, varmaan. Ja aika joutuinkin. Joo. No joo. Pellaako? Hellaa! Mä aukasin sen uudestaan ja otin taas isoimmat kivet pois sieltä välistä, niin nyt se taas hetken toimii. Niin tämä pitäisi tehdä tuo. Täältä vuotaa. Tuo pitäisi tehdä, tuo on tossa jotenkin niin... Meinaako se vetää sen muoviinkin? Niin. Annapa mulle ilmaa sen. Mä annan ilman. Täällä on nyt tarpeeksi tapeja. Tämä se on ihmevärkki. Tuo on maailman paras. Mä tiivistin tuolla Tiina autoon umpion. Tuli hyvä. Niinkö? Joo. Paavo on semmonen erikoismies. Mä yritin repiä siitä sitä linssiä irti, niin se on nyt 1000 paskas, niin mä vaan tungin pirusti tuolta. Tuli hyvä. Kyllä vähän vieläkin on kosteutta sillä, mutta ei niin paljon, että se haittaa. Hiljasta. Ei ainakaan mittari oikein nopeasti mene niin. Oota, tää on kiinni. Ahaa. Mistä kuuluu? Tää Joo. Hyvä. Piuhaaja kävi tiivistää meidän muoti. älä pota. Ei kuulu mitään. Ihan pikkuhiljaa tuo. Täältä. Pitäisikö aukasta vielä kerran ja imee Sä taas. kuulet paremmin ja näet. Niin. Lyönkö se kiinni hana? Ja vetään tänne näin kanssa, koitetaan, että vuotako tämä. Tuo ei haittaa, voi kotsia. Niin no joo. Onko täällä asettelu justiin? Onko tuolla tuo pitää osua tämä koko matka. Kyllä se, onko mä ihan vähän. Noin. Sitten
Pitää saa vähän siellä myös. Imastaan. Meni hirveän äkkiä. Teetä tuota jarrua vähän ylöspäin, jotta saa imasi vähän. Nyt se jää pysykseen niin. Sitten tavallaan tuo osa äkeempää tuota. Mutta jos täällä on ruttuja, niin se vuotaa hirveän herkkä. Se tarttuu mun sormi. Piuhaajia, sillä on erilaiset sormet, niihin ei tartu. Mulla on niin pienet tytön sormet. Kato, en vissiin tekee oikeita töitä. Oot sä tehnyt oikeitakin töitä. Sä kiilotit mun kanssa muottia. Pikkasen. Ja hyvinkin kiilotit. Joo, ja puskurista hio ne kai nurkat, mihin kukaan muu ei jaksanut koskea. Niin, noilla se on pikkusilla sormilla päässyt tehtiin. Pian vaan ne sormet tuommoiselle, me tarvitaan sua jatkossa. Juupa sen kyllä. Tulo hyvä. Voiko kertoa nopeasti, miten tämä systeemi toimii? Noin, miten mä nyt, kuinka laajasti? Otetaan nyt aika vähän laajasti. Periaatteessa imumatka ei saisi ylittää metriä, mistä yötään alipainetta. No. Ja sitten hartsi syötetään. Se riippuu tosi paljon kappaleista miten, mutta tässä me katsottiin parhaaksi, että päissä on imu, siellä päässä ja tuolla päässä. Ja sitten tästä keskeltä on hartsisyöttö. Kyllä. Tänne varmuuden vuoksi, että se täyttää tämän nurkaa hyvin. Eli nyt semmonen Lasseen simulaatio, niin se lähtee tästä, hartsi leviää näin. Joo. Ja sitten imaasee sen tuonne. Ja yhtä aikaa se lähtee tästä tuonne. Mä veikkaan, että tuo saavuttaa vähän ennen. Ja täällä on tätä pilplaita, tätä punaraitaista mattoa. Kun se hartsi saavuttaa tämän, niin se virtaus hidastuu melkein 10%. Okei. Sitten sillä aikaa tuolla on aikaa sen levitä tuonne päähän asti. Elikkä nyt koko ajan imetään molemmista päistä ja täällä on joku, mitä täällä olisi, joku 20 millibaaria Joo. painetta, kun absoluuttinen ilmanpainehan 1000 millibaaria. Niin, nyt laitetaan hartsi. Imetään se tähän, että se tulee työntää ne jämäilmat, mitä täällä on pois, niin eltä pois. Ja sitten odotetaan, että se saa ilman pois tuolta matosta. Ja sitten avataan hana, niin se hartsi saa levitä. Kyllä. Nyt saatte katsoa, että Aika miten lailla. simulaatio toimii. Paavo saa olla masterina. Ensin päästät siihen hanaan asti. Sitten odotat vähän aikaa. Ja nyt sä saat avata. Se lähtee leviään tänne reilusti ja sitten uudestaan kiinni. Otetaanko paljon? Joo, avaa. Kato, tästä kannattaa päästä kaikki ilma täältä putkesta pois. Tuolla ei oo muovia oikein syvällä. Kuin reikä. Pitääkö panna kiinni hana? Nyt aika paljon menee jo tuolla. No ei aivan tuolla. Päästä tuonne päähän asti, jos lyöt hanaan kiinni. Kato, kun tuossa on nyt ilmaa. Joo. Niin sitten se ilma menee täällä koko ajan eellä, niin nyt hanaan kiinni. Ja annetaan, että se imee sen ilman pois, ja se saa paremman vakuumin. Tuleeko se sieltä? Mä uskon, että se enää hyvästä. Se tulee täältä, joka puolelta. Ei se välttämättä onneksi vuotaa, mutta vaan tuntuu, että se venahti niin. Ja se lähtisi juostuttaa sitä ilmaa leilusti. Täällä näkee, että menee. Niin, se menee. Nyt avata hana. Tuohon vähän nousin. Se menee sillä. Joo, tänne saa laittaa lisää. Ottiinkohan noin kuinka paljon? Kärsiikö tää, miten tätä kaajataan, että se menee ilman? Pitää laittaa tämä pönttö näin. Ja nyt kaajat siihen rauhallisesti. Jos kaataa niin keskelle sitä nestettä, niin se tekee aivan hulluna ilmaa sen sekaan. Ja se on sen verran jankkia, että ei tuu pois sieltä. Tää vaan tämä hana nyt samalla. Se ei enää imaa sen niin kovaa. Se alkuun menee paljon. Mutta tälleen kun vähän jaksaa pelleillä, niin
Tää se ilma-aika vähin. Jos sitä ilmaa on tuossa hartsitiassa, niin se luonnollisesti tekee sitä tuonne, tai vie mennessään tuonne osaan ja sitten tosi herkästi jättää semmoisia mikrokuplia sinne paljon. Kato, tällä simulaatio etenee. Hetkinen. Olit sä oikeassa. Täällä on muovissa reikä. Tuossa. Kato, se tekee tuosta kuplaa. Okei. Jos ei se ole muovissa, niin sitten se on sillä muotisella nurkassa. Kato, täällä on jännä efekti. Miten se menee sieltä toista? Tää nurkka ei ole pohjassa, niin sillä on ilmakanava tuolla nurkassa, niin se juoksee siellä. Joo. Niin joo, luonnollisesti täältä kaikki ilma mitä tulee, niin sitten se täällä ylhäällä juoksee. Mutta onko täällä joku... Se pinnassa oleva ilma ei hirveästi vaikuta siihen, että se neste kuitenkin on se mikä painuu sinne mattoon. Ja näin päin oleva kappale, niin ilma virtaa päässä ylhäällä. Mut jos on sillä hartsin seassa ne ilmakuplat niin ihan tuolla pöntöstä, niin sitten ne tahtoo mennä mukana sinne mattoon. Täällä nyt simulaatio etenee, ollaan tässä menossa. Tämä reuna näkyy nyt vähän eiltä, kun se on täältä kerennyt. Kyllä. Mä luulen, että se tasoittuu aika hyvin tänne. Jos tuo karkaa tuonne kamalan nopeasti tosi lähelle tuolta, niin voidaanko tuolta lyödä hanaa kiinni? Että... Voi joo. Joo. Totta. Mutta täällä on käynyt niin, että täällä nurkassa on, tää ei oo ihan pohjassa. Joo. Ja se juoksee tätä nurkkaa, että sen tekee kuvaa tänne. Mutta sit se on jännä, kun tämä osuu tuohon, niin se irtaus hidastuu tässä, niin sit se voimittaa täältä. Liru. Mikä tuo on? Ovi. Tuommoinen ovi. No tuohon tuulella tonne. Tiedätkö sä mikä tässä on vaan? Joo. Taffeli. Ai jaa. Vain kahva puuttuu. Aika jännä vehe kyllä. Joo, tehdään se siitä. Mitä muuta osia oli? Eikö ollut muuta? Ei oo muuta. Okei. En mä tiedä. Nice. Heti betongi. Joo, paskaksi. Betongiin. Betongia. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.